Minä olen Veikka. Olen putkimies, opiskelija. Älä nyt rupee selittää, tää ei saa kuvaa ilman lupaa. Kerro nyt kuka sä oot. Ai joo, mä oon Jame ja meidän on putkimies. Ainakin opiskelijoita. Joo, nyt me esitellään tää. Vittu tää etukamera. Hermoja ei saa näkyä. Siinä on meidän työpöytä. Täällä tehdään paljon töitä. Siellä on jotain, missä me ei olla vielä oltu. Täällä on pillejä. Tulee liekkiä noista. Joo, täällä me... Täällä me tuumaillaan ja täältä kaikki taika tapahtuu. Seuraavaksi mennään meidän taukotiloihin, tärkeä paikka tää tuolla. Siinä on meidän työn jälkiä. Hyi, vittu pitää pakkaa, hyi saata. Ei mennään tonne. Noille tonne. Hei, nyt löytyy. Tässä on meidän viime työn suunnitelma, mikä meidän piti tehdä. Se on viemäröintiä. Nyt mennään harjoitustiloihin. Se voisi tulla YouTube. Tää maite. Onkohan tälläkin? Maite on tuttu. Tänne ollaan laitettu lavuaarit. Siinä oli lavua. Sitten me otettiin ne pois. Juu. Siinä on Petteri. Nyt mennään taukotiloihin. Se on tärkein asia. Ja mennään aikoista taukotilaan. Mennään tänne eikä tänne. Mennä tänne. Tekikö Joo, meillä on kilpailija. YouTube-tubettajat kohta. Tämä on meidän kylppäri, tämä on suihku. Mä en kyllä uskalla koittaa toimiiksi se. Täällä on joku asettanut se hanan. Se toimiko mitä? En kyllä ehkä luo. Ei vittu täällä ole mitään päällä. Auki. Vittu, kohta alkaa. Kosta tulemaan. Hop. Ei se vuotaa! Saatana joku asettanut päin persettä. Siinä on huonosti asennettu. Toimiks? Hyvin toimi. Äkkiä pois täältä. Mennään oikeisiin taukotiloihin. Täällä on bilispöytä. Penkkejä. Ei saa näkyä ihmisiä. Ja leikkari. Dartsitaulu. Se oli siinä. Kiitos kun katsoitte. Tilatkaa kanava. Pistäkää tykkäykset ja kellot päälle. Heippa.